T-series! Yeah! On teidän iso päivänne! Huu! Uskomatonta työtä! Tiedän, että meillä oli erimielisyytemme, mutta tänään haluan vain kertoa teille. Onneksi olkoon on aika juhlia. Juhlitaan koko päivä. Tiedän, että olet saanut odottaa. Nyt mennään! Onneksi olkoon. Huu! On aika juhlia. Haluan sanoa sen, että mielestäni olet mahtava. Hei, onneksi olkoon yrityksellenne. Voittaaksesi yhden ruotsalaisen pojan tarvitset miljardia asialaista. Jep, sinä teit sen tosi hyvä. Ja kaikki mitä se vaati oli. Jättimäisen yrityksen kaiken Bollywood-laulujen kerran. Olet ykkönen nyt. Toivottavasti et tehnyt mitään väärää. Kuten aloittanut liiketoimintasi myymällä laittomia lauluja. Hups, luulitko että me huomaisi? Siellä se on Wikipediassa. Totuus siihen, että menneisyyteesi nousee esimediassa. Ette varmaankaan tee enää mitään laitonta. Olen varma, että sinulla ei ollut salaisia sopimuksia mafian kanssa. Oikeudellisista syistä se oli vitsi. Oikeudellisista syistä se oli vitsi. Ihan oikeasti Intian mafia, älä tapa minua, se oli vitsi. Inti, olen pahallinen kaikista meemeistä. Olet paras! Rakastan kaikkia intialaisia veljiä. Bambausta Bangladeshi. Olta maailman sinun puolestasi, olen iso tekijä. Aiheutan kansanmurha. Joten voit kutsua minua hip. Onnittelut on juhlimisen aika. Koko päivä juhla. Tiedän, että olet saanut odottaa. Oh yeah! Onnittelu! On juhlimisen aika! Haluan sanoa sen, että mielestäni olet mahtava. Onnittelut! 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 Niin iso päivä! Sain kirjeen postista. Mikäs tämä on? T-series käski lopettamaan. Heitä ärsytti se, kun käskin heitä pidättäytymään ulostamisesta. Mutta anna paskun opetan hölmö, se ei ole kunnian loukkaus. T-series voi imeä munaa. Ei vieläkään kunnian loukkaus. Ime mun vitun ruotsalaisen lihapulliin. Ei vieläkään kunnian loukkaus. Tiesikö, että intialaisilla kakkaa aivoissa? Mikä häpeämätön rasistinen valhe. Niin, mutta silti se ei ole kunnian loukkaus. Intia ymmärtää YouTubea, siistiä. Entä seuraavaksi yritätte korjata kastin järjestelmän? Uff! Ehkä mainoksillanne ratkaisi sitten lamaan nuttavan köyhyyden. Mutta katsoessani T-serien menneisyyttä. Veikkaan, että tuskin. Tää unohdetaan köyhät ihmiset. Olemme täällä vain juhlimassa. Korkataan pulloja 9-vuotiaiden armeijan kanssa. Alkoholiton, koska minulla oli oikea ongelma. Mutta me silti käyttäydymme niin kuin elämme. Me olisimme tekemässä kamikatsen. Joten tämä oli tässä. Kiitos kun pysytte kanavallamme. Siitä lähtien kun huusin vain tynnyreille. Tässä sitä ollaan. Tämä on ollut kuin seikkailu. Tämä on Felix Arvid Ulf Kjellbergin loppu. Läpi muutosten ja kohujen. Ootte ollut rinnallani. Ei ole toista armeijaa maailmassa, jonka mieluummin haluaisin katsovan videoitani. On ollut hurja matka, joten kun minut voi vielä kuulla. Joten tässä vielä viimeinen Brofist, maailman eniten tilatulta. Onneksi olkoon! On aika juhlia. Juhlitaan koko päivää. Tiedän, että olet saanut odottaa. Joten onnittelut. On juhlimisen aika. Haluan vain kertoa sen, että olet mielestäni mahtava. Onnittelut! Onnittelut! On niin iso päivä! Onnittelut T-series! Te teitte sen! Te teitte sen. Hei, toivottavasti se Me Too-juttu ei vaikuta liikaa tulokseenne!